Hyvää aamua, päivää ja yötä ja tervetuloa minun ensimmäiseen videoon. Tässä videossa mä aloitin mun matkani Pokemon Fire Red Nuzlocke haasteessa. Ja kiitos tosi paljon kun saavuit. Mä oon Julkis PokeMS. Mä toivon, että sä nautit tästä videosta. Ja ihan nopea selitys ne, jotka ei tiedä mikä Nuzlocke on. Nuzlocke on semmonen vaikeampi tapa palata Pokemonia, jossa jos Pokemon kuolee, se pitää vapauttaa. Ja vain jokaisen alueen ensimmäisen Pokemonin saa napata. Ja myös pitää nimetä kaikki Pokemonit, jotka nappaa. Joo, meikäläisen matkasta lähtikin tässä vähän hassusti, että mä menin vahingossa käymään tuolla Laaperassa ennen kuin muistin kävellä tonne pusikolle hakemaan Oukin. Ja ensimmäiseksi Pokemoniksi otinkin sitten Bulbasaurin ja sääntöjen mukaan se piti nimetä, niin päätin nimetä sen Markukseksi. Se tuntuu siinä tilanteessa tosi osuvalle nimelle tälle Pokemonille. Niin kuin kaikki tässä tilanteessa vastustaja tietenkin otti tyyppi etu Pokemonin Charmanderi ja halusikin sitten heti lähteä taistelemaan mua vastaan sillä. Ja tämä nyt oli oikeastaan varmaan tylsin taistelu, mitä tässä videossa tulee olemaan, sillä Bulbasaur vaan takli tän Charmanderin elävältä. Tämän todella vaikean taistelun jälkeen mä päätinkin sitten jatkaa matkani seuraavaan kaupunkiin hakemaan Oukin pakettia ja törmäsin parin pitkään, joka oli todella helppoa expaa tälle Markukselle tässä alussa. Viridian sytyyn päästöön kävi heti hakemassa Oukin paketin tuolta Pokemartista ja päätin sitä ihan varmuuden vuoksi käydä parantamassa Markuksen myös Pokemon Centerillä ennen kuin jatkoin matkaa takaisin Oukin luo. Oukin luo takaisin pääsy oli erittäin nopeeta ja Oak oli niin ihana ihminen, että päättikin antaa mulle sitten Pokemon-palloja ja Pokédexin, jotka todellakin molemmat tulevat olemaan äärimmäisen hyödyllisiä tässä haasteessa ja yleensäkin kaikissa Pokemon-peleissä. Kävin hakemassa vastustajan siskolta sitten karta, jos sille nyt jonain päivänä tulisi jotakin hyötyä. Ja ensimmäisen Pokemonin löysin. Villi Pitkäy. Tää pitkä oli kyllä ihan hyvä löytö. Ei ihan heti jäänyt kuitenkaan kippallo, että vaati 2 Pokemon-palloa ja yhden Lead Seed-iskun ennen kuin päätti sitten jäädä sinne palloon. Tämän pitkään mä nimesin Merviksi, koska oli toi M-kirjain tossa aika lailla mielessä koko ajan. Ja muutenkin hyvä nimi, kun oli naispuolinen. Kävin nyt parantamassa tämän uuden tulokkaan saman tien. Ja sitten muistinkin, että mullahan on seuraava Pokemoni jo tässä ihan vieressä Route 22 ja sieltä ensimmäinen uusi tulokas olikin sitten Rattata, naispuolinen. Ei mikään paras löytö, mutta kaikki otetaan mitä saadaan. Tämä Rattata mä sitten päätin nimetä Hammas, koska sillä on noin 2 söpöä hammasta. Nopean Pokemon Centricän jälkeen mä huomasin, että Pokemon on aika pienellä tasolla, niin päätin sitten mennä vähän grindaamaan expaa näille Pokemoneille. Ei ollut mikään ihan lyhyt homma, mutta saatiin ne sitten nostettua kyllä mun mielestä suht hyville tasoille. Tai ainakin sen verran hyville tasoille, että seuraava taistelu, joka odottaa Route 22 ei pitäisi olla ainakaan mikään ongelma. Sinne saman tien sitten matkasi ja Marttia vastaan uudestaan taistelemaan. Tää oli, no ei tää vaikea taistelu ollut, ei ollut mitään ongelmaa. Se heitti pitkään ja mä heti hammas saman tien matkaa, että muutama quick attack tohon pitkään, niin se kuoli kyllä siihen. Ja sitten se oli heittämässä sen Charmanderin seuraavaksi pihalle, niin mä ajattelin, että me ei riskeerata Markosta, vaan heitetään Mervi vaan. Ja muutama Mervin kuusti kyllä hoiteli ton Charmanderin alas aika helposti. Vielä kriittisellä iskulla, mikä oli mun mielestä tosi cool Merviltä. Pokemonien parantamisen jälkeen päätinkin sitten mennä taas seikkailemaan ja sitten tämmönen typerä vanha mies pysäytti mut ja näytti mulle, että miten napataan Pokemonia. Silleen, joo kiitos, mutta olen napannut jo 2, niin ei ihan mikään hyödyllisiä informaatio. Antoi kuitenkin Teach TV ja tavallaan muistutti mua, että mun pitäisi ostaa ehkä vähän lisää Pokemon-palloja. Ja näillä uusilla Pokemon-palloilla mä meninkin suoraan Route 2 hakemaan seuraavaa uutta Pokemonia, mikä nyt ei ihan heti ilmaantu, että sai muutaman rattata ja pitkää hakkaa ennen kuin sitten vihdoin lopulta uskomaton Caterpie. Joo, en mä tiedä mitä mä oletin, ei tässä ole oikein muitakaan mitä olisi voinut saada, mutta ainakin on nyt Caterpie ja nimesin tän Caterpien muumiksi.
ja saman tien etsimään uutta matoa Viridian Forestissa. Tässä ei mennyt läheskään niin kauaa. Viidle löytyi saman tien. Ja jäi ihan yhtä nopeasti. Nimesin Viidlen sitten Nipsuks, kun muumit oli tässä mielessä. Jatkoin matkaa Viridian Forestissa ja törmäsin sitten tämmöiseen toiseen Pokemon traineriin ja ei ollut mikään hirveän vaikea taistelu ja no tuli toinenkin semmonen. Tämäkään itse asiassa ei ollut hirveän vaikea tää taistelu. Ja näiden taistelujen jälkeen mä päästiinkin sitten Pewter Cityin. Sinne niin ja Pokemon Centerille saman tien hiilaa kaikki uudet tulokkaat. Ja päätin sitten mennä grindaamaan taas expaa. Tää ei ollut mikään ihan erityisemmän lyhyt prosessi ja sen takia tätä tosiaan nopeutti aika paljonkin, niin kuin varmaan ehkä pystytte huomaamaan. Mutta sen jälkeen mun mielestä mä olin tarpeeksi valmistautunut meidän ensimmäiseen salitaisteluun. Huomasit varmaan, että en hirveästi nipsua tai muumia levuttanut tässä, kun ajattelin, että se on aika turhaa nyt vielä, kun niistä ei kuitenkaan tässä salissa olisi oikeastaan mitään hyötyä. Tää ensimmäinen salitaistelu, no Geodude heitin hampaa siihen ajatellen, että ehkä hammas voisi tehdä jotakin, mutta ei siitä oikein ollut mitään hyötyä, niin suosiolla heitin Markuksen sinne ja se hoiteli vain vipeillä molemmat Pokemonit aivan ilman mitään ongelmaa. Sitten olikin itse iso kiho Brock ja ajattelin, että se säästyy varmaan aika paljon, jos laitan Markuksen vaan ensimmäisenä tähän näin hyökkäämään. Ja niin kuin osasin olettaa, Markus tuhosi nämä molemmat Pokemonit ilman mitään ongelmaa ja päästä sai 15 ja päätin opettaa sitten Poison Powderi. Vähän jäin miettimään, että oiskohan toi Sleep Powderkin kannattanut jonkun tilalle ottaa, mutta sen on vähän myöhäistä ja tässä vaiheessa ajatella. Any case, äärimmäisen helppo sali. Markus tuhos Brockin täysin. Saatiin rahat ja Boulder Badge, joten innolla vaan seuraavalle salille. Päätinkin sitten heti katsoa, että menisikö tää uusi TM jollekin mun Pokemonista, mut no, ei oikein. Päätin käydä parantamassa Pokemonit. Ja sitten, kun olin jatkas matkaa, niin tämmönen professori antoikin mulle sitten juoksukengät, niin tästä matkasta tulee aika reilusti nopeampaa. Päätin nyt sitten tapaa näitä treenereitä vastaan, ja heti ensimmäisen treenerin jälkeen Markus kehittyi. Ja tää on meidän ensimmäinen kehittynyt Pokemon, mikä oli ihan super siis, koska Ivysaur on mun mielestä yksi parhaista Gen 1 Pokemoneista niin ulkonäöllisesti. Ja sen jälkeen oli pari muutakin tappelua ja päätin niiden jälkeen käydä parantamassa Pokemonit ja jatkaa näiden tuhoamista täällä taistelussa. Tai pikemminkin taisteluissa. Kun toista toi tapeltu, niin päästinkin sitten täällä Route 4 Pokemon Centeriin ja sen jälkeen heti MT Mooniin. Ja sieltä löytyikin aika nopeasti meille taas uusi tulokas tiimi, Geodude. Naispuolinen. Ei ollut mikään vaikea napata, jäi heti ensimmäiseen Pokemon-palloon, mikä oli todella mukava yllätys. Ja tälleen tosi järkevän ihmisen nimesin sen Lihapullaksi. Myös löysin Bullet sitten, joka oli ehkä ihan hyvä löydös. Siitä saattaa olla jotakin hyötyä tälle meidän Markukselle jonain päivänä. Tai ehkä jokin toiselle ruohotyypin Pokemonille, mikä ilmaantuu vastaan tässä jaksossa, tai ehkä tulevissa jaksoissa. Tuli tämmönen rakettiryhmän työläinen vastaan. Ei ollut mikään vaikea taistelu, kun tää Markus nyt on tämmönen MVP ja annoin nyt hammas, sait kans tehdä osansa, pääsi tasolle 13. Ja sitten annoinkin Mervin vaan hoidaa ton viimeisen Zubatin tosta. Hänelläkään ei ollut mitään ongelmaa sen kanssa. Taistosta palkkiaksi periaatteessa saatiin tämmönen Star Piece, mikä ei nyt ole mikään ihan ihmeellisin löytö, mut kuitenkin ihan hyvä, niin jos sen kohta sitten myis vaikka Pokemartissa. En tiedä miksi mä päätin sitten tapaa tätä random tyttöä vastaan, sillä sen Odysseista ja ei ollut. No niin sitä vähän hyötyä, kun saatiin kuitenkin Mervi korkeammalle tasolle. Luolassa jatkettiin matkaa ja uusi rakettiryhmän jäsen. Oikeastaan ihan yhtä helppo kuin aiempi. Ei mitään probleemaa taaskaan. Markus ja Mervi hoiteli molemmat Pokemonit aivan ilman mitään ongelmaa. Ja löysin sitten tommosen TM sieltä. Thief, joka on ihan hyvä TM, mutta ei nyt oikein vielä näillä Pokemoneilla. Hakkasin sitten tämmösen toisen treeneri. Myöskin hänellä oli todella helppo Pokemonit hoidella. Muutama rattata ja sitten oli tommonen Zubatti, joka kuoli ihan yhtä nopeasti kuin ne rattatakin. Ollaan ehkä pikkusen korkeatasoisia tätä varten. Löytyi Moonstone, mikä olisi ihan hyvä, jos mulla olisi joku, joka
kehittyisi, kun koskee siihen. Taas löytyy yksi rakettiryhmän jäsen, joka oli jälleen kerran todella helppo hoidella. Ja törmäsin nyt tähän. Päätin ottaa videolle ton Clefiren, kun se nyt ei ole mikään ihan yleisin löytö kuitenkaan. Ja se olisi myös ollut tosi hyvä, nyt kun mulla on toi Moonstone, mutta no, minkä sitä tekee, kun pelaa Nuzlockea, niin Nuzlocken säännöillä pitää pelaa. Tää rakettiryhmän jäsen ei ollut, tai ei olisi ollut mikään hirveän vaikea taistelu, mutta mä vähän pelasin tyhmästi, vaihtelin Pokemoneja ja Mervi sai Konfuseja ja kaikkea, niin jätin tästä oikeastaan aika heikoille, kun kaikki Pokemonit oli ottanut aika paljonkin vahinkoa tästä. Sen jälkeen olikin sitten taistelu fossiileista, ja tää itse asiassa oli aika pelottavan lähellä tää taistelu. Grimer ei ollut mikään ihan hirveis ongelma, kun mä heitin Leech Seedin eka ja annoin lihapulla hoidella se ja revata itseään Leech Seedillä. Mut sitten tän Grimerin jälkeen tulikin jo vähän aika iso ongelma, tuli Voltorbi, joka lähtikin sitten oikeasti tekemään aika pelottavia määriä vahinkoja lihapullaa. Jos tässä katot, niin sillä oikeasti lihapulla oli aika lähellä kuolla jo tässä näin. Mun piti vaihtaa sitten viimeisenä toivona Nipsuun, mut itse asiassa oletin, että Nipsu varmaan kuolee tässä. Mut mun yllätykseksi Nipsu oikeastaan, Nipsu siis hoiteli tämän Voltorbin ja antoi mahdollisuuden jatkaa eteenpäin tässä haasteessa. Heitin sitten vielä Markuksen loppuun ja hoidin kahdella Vinevipillä ton Koffingin alas, mutta kyllä läheltä kävi, kun Markuskin jäi 6 elämälle. Joten tää kyllä oli ehdottomasti vaikein taistelu tähän mennessä. En nyt muistanut kumpi fossiili oli kumpi, mutta otin Helix fossiilia ja löysin antidote ja vihdoin päästiin pois täältä hirveästä luolasta. Ei kyllä paljon kiinnostanut Route 4 Encounter vielä, kun piti mennä äkkiä Pokemon Centerille hiilaan nämä melkein kuolleet Pokemonit. Mutta sen jälkeen turvallisena mentiin Route 4 ja meikäläinen teki kyllä aika ison virheen. Mä laitoin muumin ja mä en pystynytkään jostain enää karkuun. Ja Villi Rattata quick attackas tämän muumin elävältä ja se oli meidän ensimmäinen kuolema tässä haasteessa. Heitin kyllä sitten Merviä ja näytin Rattatalle sen kaapin paikan ja etin sitten sitä uutta Pokemonia. Sain muutama Pokemonia hakata ennen kuin sitten löytyi tämmönen Villi Spearov. Minkä nappaamisessa ei ole mitään ongelmaa. Hammas heitti yhden quick attackin ja mä heitin yhden Pokemon pallon ja Spearov jäi sitten saman tien siihen. Spearovin nimesin Pertiksi. Ajattelin, että Mervi ja Pertti jotenkin sopisi hyvin yhteen ja kävin sitten Pokemon Centerillä hiilaamassa nämä Pokemonit ja surun hetkellä jouduin nyt sitten Nuzlocke-sääntöjen mukaan jouduin mennä vapauttamaan Caterpiin takaisin luontoon, mikä oli kaikissa tilanteissa se on sääli, mutta no, tällaista sattuu. Onneksi oli Caterpie eikä vaikka Markus. Se on niinku millä ajatuksella mä menin tähän ja heitin Spearovin mun tiimiin ja lähinkin sitten grindaamaan vähän expaa, koska Pokemonit oli aika pienellä tasolla seuraavaa salia varten. Ja sitten heti melkein Mervi pääsi tasolle 18 ja kehittyy, eli toinen kehittynyt Pokemoni. Saatiin Pitkä Otto tiimiin, jolla on kyllä merkittävästi paremmat statit kuin Pitkällä. Jatkoin kuitenkin vielä Expan grindaamista jonkin aikaa, kunnes Pokemonit oli hyvällä tasolla omaan mieleen. Sitten hiilin jälkeen meninkin suoraan salille. Yksi taso liian pienellä oli minun Pokemonit, mutta mä ajattelin, että no, vesityypin sali ja mun MVP on kuitenkin ruohotyyppi, niin ei pitäisi olla mikään ongelma. Mervi hoiteli Horsiin. Ajattelin, että Shelteria vastaan kannattaisi heittää uudestaan, mutta mä unohdin, että se oli jäätyyppi. Niin tää kävi vähän niinku lähempänä kuin mä olisin luullut. Ja no, tää seuraava treeneri ei myöskään ollut mikään ongelma, tällä ei onneksi ollut mitään jäätyyppiä, mutta heitin nyt kuitenkin Markuksen suoraan tohon ensimmäisen. Tän jälkeen olikin sitten Mistyn vuoro. Päätin käydä jostain syystä hiilaamassa tämän minun Pokemon-tiimini ennen sitä ihan tälleen varmuuden vuoksi varmaan. Ja sitten lähtikin vesityypin salikäyntiin. Mistin eka Pokemoni Staryu ei ollut oikeastaan mikään ongelma. Se oli taso 18, kun Markus oli tasolla 20, niin varmaan pystyy uskoa, että se aika nopeasti meni alas tässä. Mutta se seuraava Pokemon Starmie olikin jo vähän isompi ongelma. Markus itse kävi vähän tarpeettoman lähellä kuolemaa tässä, mä en oikein tykännyt siitä. Ja melkein tapatin Mervinkin jo tässä heti.
mun ehkä pitäisi harjoitella vähän enemmän, että mitä Pokemonia kannattaa laittaa missäkin tilanteessa. Ja vähän mietin myös sitä, että ehkä olisi kannattanut laittaa se yksi leveli vielä, niin ei olisi ehkä käynyt noin lähellä. Mut joka tapauksessa Waterpadke on nyt mun. Ja päästään jatkamaan matkaa taas seuraavaan paikkaan. Ennen kuin jatkoin matkaa, päätin, että ehkä voisin vähän levuttaa tätä Geododea pidemmällä. Sillä se oli kuitenkin tasolla 11, kun kaksi parasta oli jo tasolla 20. En kuitenkaan jaksanut ihan hirveän kauan sitä levuttaa, kun oikeastaan tämä levuttaminen käy jo tosi tylsäksi tässä vaiheessa, niin levutin vaan tasolle 15 ja sitten päätin, että eiköhän se riitä ja menin taas kohtaamaan vastustajani Martin. Martti olikin jo koonnut aika ison tiimi itselleen. Aloitti pitkä otolla, mikä nyt onneksi multakin jo löytyi, mutta ei siitä ollut mitään vastasta Lihapulla. Lihapulla täysin rökitti sen pitkäoton. Sitten vaihdoin äkkiä Merviin Charmanderia vastaan. Mervi hoiteli Charmanderia ilman mitään ongelmaa. Sitten se heitti sen Apron seuraavana, mutta se ei kyllä ollut mikään ihan... Se ei ollut myöskään mikään ongelma, kun ei se saanut muuta kuin teleportti. Ryöttätassakaan ei ollut mitään haittaa mulle. Joten jälleen kerran todella helppo voitto Marttia vastaan. Sitten Pokemon Centerille hiilaamaan kaikki Pokemonit ja sit lähteekin semmonen aika piinaavan pitkä grindi Route 24 näitä treenereitä vastaan ja rehellisesti ottaen tää oikeasti kävi jo aika tylsäksi niin loppupuoli. Ja mulla itse asiassa kävi vähän pikkuinen moka tässä, kun mä saatoin ehkä unohtaa hiilata mun Pokemoneja ja nakkasin vahingossa Hammaksen kentälle ja Nidoran sitten pieksi Hammaksen. Et mä oon kyllä oikeastaan aika pettynyt tohon vetoon, mikä mä vedin. Jos mä en tiedä minkä takia mä laitoin sen, kun se oli jo käyttänyt low-kickin kerran ja mä tiesin, että se oli super effective isku mua vastaan. No, sääntöjen mukaan se oli sitten vapauttaa luontoa ja hei hammas. Taas yksi Pokemoni sitten kuoli. Tää oli kyllä jo paljon merkittävämpi menetys mun mielestä kuin se ensimmäinen, mutta no ei outa kun jatkaa eteenpäin. Ei sitä voi töpätä yhteen kuolemaan, kun meillä on kuitenkin vielä hyvät Pokemonit hengissä, niin ei se lopu tää. Mä itse asiassa vähän yllätyin, että tätä joutuu oikeasti tappeleen tän dialogin jälkeen. Mä olin ihan unohtanut, että tää oli oikeasti rakettiryhmän jäsen, mut no, ei ollut mikään vaikea rakettiryhmän jäsen. Sen tappelun jälkeen kävin nopeasti revaamassa Pokemonit ja sitten meninkin löytämään uuden TM Attract. Ei mikään paras, mutta ihan hyvä. Myös muistin, että mulla oli uusi Pokemon Encounteri, joka ei tullut ihan ensimmäisenä täältä puskasta esiin. Sain pari Pokemonia tässä hakata, mutta sitten puskasta nousi ylös Odis, jonka mä sain napata. Ja yleensä tää ei oo mikään ihan paras Pokemoni niin mulle tällä hetkellä, varsinkin kun meillä on Markus. Mut mä nimesin sen Mustikaksi ja onhan se hyvä varapokemoni, jos Markuksellakin sattuis. Ja sitten päästinkin tappelemaan treenereitä vastaan, ei näissä mitään ongelmaa. Markus oppi sitten Razor Leafin, mikä oli mun mielestä aika hyvä isku oppia nyt tässä vaiheessa. Eikä nämä treeneribattlet nyt turhia ollut, varsinkaan kun niissä saatiin tätä expaa aika paljon näitä Pokemonin levuja, kun ne nousi ihan mukavasti. Vaikka toki mä kyllä alan jo vähän kyllästyä tämmöiseen loputtomaan treenerien pakolliseen tappamiseen, että olisi kiva tehdä jotakin muuta välillä. No, piti nyt kuitenkin puskaa vielä muutamat treenerit, mutta onneksi nää ei ollut yksikään mikään vaikea ja ei näistä ollut mitään ongelmaa. Pääsin puhumaan noille, mä en tiedä miksi mä menin, mutta sitten mä menin muuttamaan tämän Clefiren ihmiseksi. Tää oli joku sen hämärä projekti, mut siitä kiitollisena se sitten päätti antaa mulle lipun, että mä pääsen laivalle, joka on seuraava paikka, minne pitää mennä. Lipun saatoin, niin meninkin takaisin sitten Cerulean City ja toisin, että tuosta ovelta oli toi poliisimies siirtynyt, niin mä menin sinne heti Pokemonien hiilaamisen jälkeen. Ja talon ulkopuolella odottikin sitten rakettiryhmän jäsen, joka jälleen kerran ei ollut mikään ongelma hoidella. Pokemonit olivat heikko kuin Mikkä ja Lihapulla ja Markus hoitivat ne kyllä oikein hyvin alas. Sen jälkeen päästinkin sitten jatkamaan matkaa. Ja muistin, että täällä tulisikin sitten seuraava Encounteri Route 5. Ja meidän seuraava Encounteri olikin sitten Odis. Joten saan sitten etsiä taas uutta Pokemonia.
Odissa oli helppoa expaa Merville, mutta onneksi jo seuraava Pokemoni olikin semmonen, mikä saisi napata, ja se oli Meowth. Meowth oli helppo nappaa, jäi heti ensimmäiseen Pokemon palloon. Ei siis jouduttu odotella, ja mä nimesin sen Kisuks, ei mikään ihan uniikein nimi, mutta sen oli semmonen, mikä tuli nopeasti mieleen. Undergroundin kautta pääsenkin sitten juoksemaan Route 6:lle. Route 6 tuli pari tappelua vastaan, tämmösiä perinteisiä mato-eksperttejä, jotka laittaa päkkää hyönteisiä. Mä en tiedä miksi mä yritin jotenkin niinku vältellä tätä traineria, mutta ei ollut oikein jaksamista tätä vastaan tapella. Sitten vähän nauratti, kun Lihapulla yritti oppia self-destructin, mikä nyt ehkä ei hirveästi vaadi ajattelua, että se ei olisi mikään aivan paras isku pelimuodossa, missä jos Pokemon kuolee, niin joudutaan vapauttaa se luontoon. Nopean Pokemonien hiilaamisen jälkeen mä meninkin lunastamaan itselleni ongen tältä kalastajamieheltä ja päätinkin pistää sen heti käyttöön ja heti ensimmäinen Pokemon oli Magikarp, mikä rehellisesti ottaen mä oon erittäin tyytyväinen tähän, koska jos tän saisi kehitettyä Gyaradoxeksi, siitä voisi olla todella iso apu sitten tulevaisuudessa. Nimesin Magikarpin Karpiksi, vähän tylsä nimi ja also kirjoitin väärin aluksi lol, mut no ainakin joku nimi sillä. Sitten menin Boxelle vähän säätämään tiimiä Odysseus ja Sparrowin jätin ja otin sen Meowthin ja Magikarpin mun tiimiin. Ajattelin, että tää voisi olla vähän parempi tiimi sitten niin kuin jatkopeliä varten. Ja sitten mä menin katsomaan, jos täältä uudelta reutalta löytyisi uusi Pokemon ja totta kai sieltä löytyi Ekanssi. Ihan ok Pokemon, vähän semmonen, että sitä harvemmin on päässyt käyttämään, joten en oikein tiedä mitä se tekisi. Ja kun Ekanshan on väärinpäin Snake, eli käärme, niin mä päätin, että mä laitan käärmen väärinpäin sen nimeksi Emraak. Joten joo, olipa tosi fiksu nimileikki, hahaha. Vaihdoin tosiaan sitten Nipsun Emraakkiin, koska no enhän mä nyt olla oikeasti tee mitään niin tässä vaiheessa peliä, varsinkaan kun se on niin huonolla tasolla. Sitten mä päätin vähän katsoa, että jos mulla olisi jotenkin TM, mitä mä haluaisin jakaa näille Pokemonille, ja mä ajattelin, että se olisi aika hauskaa, että kun mun kala ei voi oppia vesityypi-iskuun, niin opetetaan se tälle Meowthille. En kyllä tiedä, miksi mä tein niin, mutta ehkä se tulee olemaan ihan hyvä isku sille jossain vaiheessa. Sitten mä menin tänne laivaa. Siellä pääseekin sitten tappelemaan Marttia vastaan taas. Martin tiimi on jälleen aika paljon vahvempi kuin ennen. Joo, se aloitti taas tappelun hänen pitkeottollaan ja meikäläinen heitti Karpin sinne, koska sille kyllä on vähän pakko saada nyt Xbox, niin hyödytön tässä vaiheessa. Lihapulla kyllä hoiteli pitkäottoa alas ilman mitään ongelmaa. Ja sitten se heitti taas sen Charmeleonin, jota mä heitin Mervin. Tää itse asiassa oli vähän turha riskillä heittää Mervin, mä oisin voinut tapattaa hänet vahingossa. Mutta onneksi tää lopputiimin oli helppo, se oli rattata kehittänyt Ratikatex, mutta siitä ei ollut mitään hyötyä, sillä tää Kadabra ei tehnyt mitään damagea Markukseen. Markus heitti Leech Seedin ja Poison Powderin sen päälle ja se niinku tuhos sen mäkeen kokonaan. Noin vielä Lihapullalle semmosen show-hetken tuhota hänen Kadabransa ja sitten en tiedä miksi mä kävin revaamassa mun Pokemonit sen jälkeen. Jotakin mä muistaakseni pyörin tässä vähän, kun olin ehkä saattanut unohtaa, että mihin piti mennä seuraavaksi. Mut kuitenkin sitten pienen pyörimisen jälkeen mä muistin, että mun piti mennä puhumaan sille kapteenille, että me saadaan cut-isku opetettua jollakin Pokemonille, että päästään sitten sille 3. salille. Joo, ja kapteeni pyysi sitten hieromaan se sääkää vähän rehellisesti ottaen vähän outo pyyntö, koska tämähän on 10-vuotias tää hahmo, millä mä pelaan, niinku Lore Akkurately. Jouduttiin katsoa tämmönen tarvittavan pitkä kohtaus, missä toi laiva lähti pois, ja no sen jälkeen mä sitten muistinkin opettaa sen katin saman tien, että tätä Kisulle varmaan järkevi. Jos sen Markuksen opettaisi, se olisi ehkä vähän semmonen turha iskun tuhlaus. Tai niin mä ainakin ajattelin tästä anteeksi. Ja saman tien sitten se käyttö, että päästään sille salille. Joo, mä menin sitten tälle 3. salille ja päätin, että mä nopeutan tämän koko prosessin, koska meikäläinen oli oikeasti aivan täysin unohtanut, mitä tässä puzzles pitää tehdä. Ja näissä treeneissä ei ollut mitään ongelmaa, mä vaan niinku hakkasin niitä, kun ne oli pakko. Ja sitten eventually mä vaan reisesti ottanut uskon, että olin onnekas ja sain ne oikeat
oikein tehtyä sen puzzlen. Ja rehellisesti ottaen, tää on varmaan ärsyttävin puzzle koko pelissä mun mielestä, kun tää on vaan niin semmonen pitkästyttävä ja epäselvä, että mitä tässä pitää tehdä. Menin Pokemon Centerille hiilaamaan noin taistelujen jälkeen ja päätin sitten paata sinne salille ja nyt vihdoin olin onnekas ja sain portit aukeamaan. Mä en oikeasti tiedä, mitä tässä pitää tehdä tässä tehtävässä. Ja pääsin tappelemaan 3. salipomoa vastaan. Mä ehkä vähän niin kuin muistin väärin ja ajattelin, että tää olisi paljon vaikeampi tää salitaistelu, kun se oikeasti oli. Tässä ei siis ollut niinku mitään ongelmaa. Musta tuntuu, että tää on jopa tyyliin helpoin sali tähän mennessä. Markus veti 2 Razor Leafillä ton Voltorbin elävältä. Pikachusta ei ollut mitään ongelmaa. Markus krittasi se. Päätin vaihtaa Raitsun varten lihapullaan, mut rehellisesti ottaen olisi varmaan Markuskin voinut tää hoidella. Lihapulla siis tuhosi Raitsun aivan täysin. Se otti muutaman kuikatäkin vastaan, mut eihän ne nyt tee yhtään vahinkoa. Ja siinä Thunderbird, eli 3. salimerkki olikin meidän. Mä ajattelin tähän loppuun vielä kuitenkin, kun toi lihapulla oli tasolla 24, eli tason päässä kehittyä, niin mä päätin mennä grindaamaan vähän expaa, että me saatais se kehitettyä vielä tämän jakson loppuun. Ja tässä vaiheessa mä haluaisin sanoa, että jos sä katsot näin pitkälle, niin harkitse seuraamista, koska se auttaa tätä kanavaa kasvamaan, ja mä olisin erittäin kiitollinen. Ja myös, jos sä oot jakson kattonut pitkään, sä selkeästi tykkäät tällaisesta videosta. Ja mä kiitän tosi paljon, että sä jaksoit katsoa näin pitkälle. Ja toivottavasti odotat innolla seuraavaa jaksoa, sillä mä ainakin odotan sitä innolla. Ja that's all. Hyvää päivän jatkoa.